Miksi kaikki speedrunaa tää taas? Toida! Tota, halutaanko me... Toi pukas tää peli. Mut detektoitiin sen toki. Vitussa! Mistä teet, Ruusu? Joo, se tarvii, kun sä laittaa sen virrahteen mun mielestä. Aa. No se tietysti. Kuka huomattiin? Oh, mut huomattiin! Kyllä nyt huomattiin. Se on varmaan siellä alla, jos se ei syökkä. Mutta eikö näytkin aika hyvältä? Se on mulla ukko. Oho. Laakaa mulla aika ihan vittuna. Joo, mä huomaan. Muukin laakaa vähän. Täällä yks tyyppi kättä. Kuka huomattiin? Mitä? Mun kesken mun knockouti toi vaan hyökkäs muu. Kuole saatana. Aaaa, mä kuolen! Mä tästä tulee uusi tyyppi käytä. Joo, mä viskan tän vittu. Snäkkeen kysymyskin. Tapassa. Ai, se katsoi. Niin super niin ne peliä. Mulla on aika huono edes pelissä. Sitä voi jättää tähän. Kuka ei kuulu mitään. Mitä te ei vastaa mulle? Vittu se jää tähän keskellä. Mä höytän sen tuon. Voi viitti tekoäti viiden. Saatana. Mä luulin, että se silleen tänne sit ylis mennä puskaa asti, mutta se vaan kun jäi siihen väliin. Vaikeeko? Mennäänkö tästä? Nyt tänne. Keikku sut huomattiin! No sut vaan. Mä olin tähän paljon tää puska. Voi vittu, tapetaan sen. No vitu hyvä. Tää varmaan menee niinku huonoin. Lähdyskö niinku nyt. Hei, tässä on rahaa. Mikä mä... Mitä? Varmaan sä tapoit sen! Ei vittu. Mitä tapoit meidän Pacifistranille? Oi vittu, keko tappaa nää kai. Pacifista on ihan vittuna. Tässä on vähän semmonen, että mä oon tällaisessa jutussa, missä mä en saa tätä äijä muistaa. Onko sä jumissa? Ei, kun mä pääsen täältä, Täältä se varmaan pitkin mä oon tuonut tää äijä nyt tänne. Kato, tuolla oli tommonen kunnes salane, mistä mä oon tähän asti mennyt, niin... Tää on joka puolella vaan ruumi, seuraavaan ruumi, niin pääsee jotakin. Uuu, me päästiin tähän! Päästäänkö ne pois tässä? Pitääkö sun heittää sukkosi? Hei, laitatko sä tän ukon tähän mustaan aukkoon? Aa, sit piti päästä irti. Me saatiin C, vittu palaamaan. Me oltiin demoneet, koska tappo puolet tuolta kansasta. Tapettiin yks kolmas osa näistä. Hei, me saatiin onigriefsit. Mä tein mun full onit.